sytytä täällä mitään valoälytystä. Ensiksikin mulla on tällaisia unintia juttuja. Tuossa yhdessä vaiheessa mulla oli hirveän vaikeeta nukahtaa. Niin en mä nyt tiedä auttaaks nää, mutta on näin ihan hyvän makuistakin. Niin... Juon just paljon kofeiinitonta.
tosi kiva. Ja mä oon niin upsa, että mä ilahdun aina, jos on hauskasti nimetty. Ja jos tee kuvailee sitä, mitä se tavallaan sisältääkin. Että raikas maustettu vihreä tee. Ja se on nimetty aamuvirkuksi. Täällä on inkivääriä, sitruunaruohoa, luontainen inkivääriaromi ja sitruunaaromi.
sammutettu. Ihana hiljaisuus. Tässä on tällä hetkellä mun kaikki tällaiset pussiteet, jotka on siististi ja nätisti jossain. Siististi ja nätisti idän pakkauksissa. Sitten löytyy sellaisia, niin kuin tiedätte, pussiteetä, jotka tulee vaan sellaisissa ekologisemmin pakattuna, ettei ole yksittäispakkauksissa, niin niitä mä nyt esitellyt, koska niistä ei edes muista enää mikä on mitä, kun on kaikki tuli ihan sekaisin. Ainoastaan sellaisissa pusseissa, joissa näkyy vaan sisällöstä jauhoa purua. Sen lisäksi on irtoteetä, mutta mä en nyt niitäkään ottanut tähän. Aina kun mä käyn kirjamessuilla, niin mä hamstraan sieltä niitä irtoteetä. Ja sitten tähän teevannulla, se on tosi kiva ja siinä on ihan erilainen sellainen niin kuin rituaalimeininki, kun saa, se on niin kuin rituaali itsessään täyttää sen tapussit. Sosiaalisia kaikkia normeja. Maku ei siinä ihan